Okidoki, nyt on vuorossa mun ensimmäinen California videoblogi. Stay tuned, let's check it out. Bam! Nyt me ollaan oltu täällä Kaliforniassa noin viikko, ja mä valitettavasti olin kipeänä alkureissun 2-3 päivää, mutta nyt mä oon päässyt treenaamaan ihan normaalisti. Kelit ei ole ollut ehkä kaikkein suotuisimmat, että on ollut vähän sateista ja näin, mutta nyt pitäisi olla seuraava viikko ihan täydellistä priimaa. Ja mä oon itse asiassa lähdössä jo pelaa ensimmäistä kisaa. Ensi viikon keskiviikkona lähden Maricopa Openiin. Siellä on Dave Feldberg, Paul Ulibarri, Anthony Barella ja pari muuta aika kovaa pelaajaa, eli kisakausikin alkaa kohta. Me tultiin tänne näin alkureissusta, me mentiin katsoa yhtä surfikisaa yhdelle beachille. Katoin, että siellä on 3 tyyppiä pelaa freestylea. Ja mä menin katsoa, että mikä siellä on meininki, ja huomattiin, että siellä oli Juliana Korver. Juliana Korver oli mun elämän ensimmäisessä driverissa, minkä mä ikinä ostin vuonna 2006 honkkarista Champion Valkyrie, ja siinä oli Juliana Korverin nimmari. Hän oli silloin muistaakseni 4-kertainen maailmanmestari. Hän oli siellä hänen miehensä kanssa, ja vielä yksi äijä oli siellä, ja hänen mieskin on freestylin maailmanmestari. Huikea jengi, ja mä kysyin, että pääseekö tähän jamiin mukaan. Freestylasi hetken niitten kanssa, jutteli hetken, ja se oli kyllä tosi siistiä. Sitten me ollaan oltu pelaa 2 eri rataa, itse asiassa 3 eri rataa. Mä oon ollut Punttiksella. Tässä on videokuvaa vähän millainen se punttis on ulkoapäin. Se on semmonen perus sittarin tai prisman kokoinen mesta, ja siellä on varmaan 400 ihmistä kerrallaan, ja parkkis on aivan täynnä autoja, pick-uppeja ja maastureita sun muuta. Ja nyt ollaan kävelemässä treenialueella. Meillä on tässä aika lähellä majapaikkaa ja tämmönen treenipaikka. Monet on kysellyt, että miten mä oikein taas treenaan ja haluan nähdä sen mun drive-treenin tai mitä ikinä treeni mä teenkään. Niin nyt mä ajattelin kuvata käytännössä niin koko treenin, että mitä se pitää sisällään. Meillä itse asiassa tuli suunnitelmiin aika nopea muutos. Tää kenttä osoittautuu oleva ihan täysin märkä, tommonen niinku kunnon melkein suo, kun täällä on satanut itse asiassa yllättävän paljon, niinku mitä normaalisti San Diegossa ei saada niinku yhtään, mutta nyt mennään toiselle kentälle, sinne on vähän ajomatkaa, mutta jatketaan hommia siellä. Mä sain matkaan tällaisen, en tiedä näkyykö niin siististi, että kuin kaunista kiekko on, mutta on 400 M2, ja mä sain tän Roy Takalalta, a.k.a. Kawabunga Disc Golfilta. Menkää seuraamaan tätä käyttäjää Instagramissa. Ja Roy sanoi mulle, että ota tää kiekko messiin ja tee giveaway, niin jos arvaat tän kiekon painon oikein, ensimmäinen ketä kommentoi oikein painon tälle kiekolle tähän alle kommenttikenttään tähän videoon, niin tää kiekko lähtee sinne Suomeen hänelle.
Täällä on ollut ihan mahtavaa. Terkkoja kaikille sinne lumiseen Suomeen. Mä toivoisin, että mä voisin antaa teille kaikille palan tätä paratiisia, mistä mä pääsen täällä nauttimaan. Tilaa tää kanava, paina peukkuu, jos tykkäsit tästä videosta, se olisi tosi siistiä. Ja kiitos kaikille, jotka näitä videoita kattoo, että mä höpöttelen täällä ihan itsekseni. Ja ei mitään, heittäkää paljon ja nähdään seuraavalla videolla. Peace!